Oikein hyvää päivää teille kaikille katsojille ja tervetuloa. En tiedä, onko tämä aamukahvitsileikkari tahtii vaan onko tämä ihan vaan pelkkä vlogi, sen näkee, että kun pitkä jaaritus tästä tulee, mut. Se, mitä mä halusin tänään oikeastaan hiukan jutella teidän kanssa on... Mitenköhän tän aloittais? Sellainen, että taas oikeastaan fiksun kuulonen, eikä ois sellainen, että wee. Kaikki varmaan tietää meikäläisen retkun taistelun, mikä tapahtui tossa viime lauantaina. Oliko se nyt 19 vai? 19 päivä se varmaan oli. Ja kaikki varmaan tietää, että mä otin aika reilusti selkääni niin sellainen 8-3. Ei mitkään mairittelevat luvut, mut hei kaveri osaa pelaa, niin ei maahan mitään. Et se oikeastaan, mä oon saanut kuulla sitä aika paljon, mä oon saanut sen kaiken mitä mä oon saanut siitä kuulla. Ja yksi asia mikä mä oon ruvennut oikeastaan hieman häirimään siinä, että mä oon saanut kuulla. Nimittäin aika usein mä saan, tai siinä vaiheessa kun mulle ilmoitetaan, että hävisit 8-3 ja mä olin ihan paska, niin mä yleensä kuittain, no hei, kaveri on pelannut SNESiä tota peliä koko ikänsä ja meikäläinen ensimmäistä kertaa kokeili. Siinä vaiheessa mä saan aina tekosyykortti. Mikä tekosyy? Ei se ole mikään tekosyy. Tekosyy olisi se, että ohjain oli vähän huono ja mä en ole tottunut ohjaimeen tai sohva oli erittäin epämukava tai siis jotain tällaista niin kuin erittäin typerää, mutta siis ja se, että ylipäätänsä minkä takia joku haluaa puolustella, jos mä ilmoitan, että retku on pelannut peliä, mä en ole pelannut peliä, joten se on ihan loogista, mä olen paska siinä pelissä. Mulla ei ole sitä samaa kokemusta. Ja siihen mä ilmoitan niin kuin saman tein kerran, että joo, että ihan odotettu tulos, että mulla ei ole kokemusta tuossa pelissä, kun mä en sitä ole pelannut. Ja jengi rupee puolustelemaan sitä, että tekosyitä. Onks tää niin kuin joku nouseva trendi, että se on ok, jos sä haastat jonkun ja sulla ei ole kokemusta siitä. Mä oon huomannut sen ihan... ihan oikeassa urheilussakin, mitä joskus on seurannut jostain TV:stä, jotain näitä olympialaisia vastaavia. Siellä kun suomalainen urheilee ja suomalainen on saavuttamassa esimerkiksi kultaa tai jotain, mutta se epäonnistuu siinä. Se laittaa kaiken peliin ja se taistelee suurin piirtein samalla tasolla ja hävii, niin siitä leimataan syntipukki. Että se hävisi ja niin poispäin. Mutta jos se totesi, että tämä ei ole varma voitto ja periaatteessa luovuttaa kisan jo aikaisemmin ja sitten se jäi jollekin 16 sijalle niin kuin ihan sinne häntäpäihin ja just sellainen, että kunhan ei viimeinen ole, niin silloin se olisi niin kuin ok, että no ei silloin ollut mitään mahdollisuuksia muutenkaan. Onko se jotenkin parempi, että pistetään kaikki peliin ja epäonnistutaan, kuin että luovutetaan puolesvälissä. Mä oon vaan miettinyt tätä juttua. Mulla on käynyt tää ennen tätä meidän kohtaamistakin mielessä, että minkä takia urheilijoista tehdään, ne nostetaan saman tien niin kuin kissa pöydälle ja sen jälkeen alkaa medialta semmonen ajojahti joka helvetin kerta, jos joku pistää kaikkensa peliin ja epäonnistuu. Se on jotenkin tämä, en mä tiedä sitten, että onko se, niinku se suomalainen luonne, mikä on tässäkin se ongelma, että jos sä yrität, niin sun on pakko voittaa. Ihan, mä en tiedä mikä siinä. Jotenkin mulla on vaan semmonen tunne, että suomalaisilla on semmonen ajatusmaailma, että jos sä pistät kaikkes peliin ja epäonnistut, niin sä oot looseri. Mut jos sä luovutat puolesvälissä, toteat, että
niin suhun ei reagoida. Sä et nouse sellaiseen statukseen, että sulta odotettaisi mitään. Vaikka, no esimerkiksi tää mun meidän matsi nyt, no siis sehän on ihan selvä. Mä avoin päätäni, niin sain selkään ja kyllä mä tiesin, että en mä niinku... Mä luotin siihen, että Retku ei ole pelannut pitkää aikaa, se on tosi ruosteessa. Mä en taas ajatellut asiaa, että hei, se voi harjoitella sitä. Ja mun oletukset meni päin persettä. Voittoa mä lähdin hakemaan siellä. Mä pistin kaikki peliin, mä sain ne muutaman maali siinä kolmannes erässä, ei kun tokas erässä. Ja epäonnistui ihan täysin. Ja se... Siis ihmisen täytyy miettiä, minkä takia se epäonnistui. Mun epäonnistuminen johtui siitä, että mä olin kokematon. Mulla ei ollut kokemusta tosta pelistä yhtä paljon kuin mun vastustajalla. Mulla ei ollut taitoa yhtä paljon tosta pelistä kuin mun vastustajalla. Ja se, että miten... Siis mä pystyn ottamaan niinku kaiken vastaan, että... Kyllä mä tiedän, että mä oon huono siinä pelissä. Ja jos joku oikeasti luuli, että mä voisin voittaa, niin... No annoinhan mä sen sellaisen kuvan kyllä, että mä voisin voittaa sen ja voittoa lähdettiin hakemaan, mutta hei, mä lähden haastamaan retropelaajan. Onhan siinä tällaisia pieniä asioita. Se on sellaisia asioita, että mäkin olisin voinut vaan harjoitella enemmän ja koittaa pysyä tässä messissä tossa, että mitä tossa... Tuossa 94, miten siinä tehdään maaleja ja miten ne hahmot liikkuu. Ja mä en tehnyt sitä, joten meikäläinen, mä kuulun, siis tässä vaiheessa mä kuulun periaatteessa siihen kastiin, joka luovuttaa puolivälissä. Ja minkä takia joku haluaisi nostaa mua siihen kastiin, että mä olen, niinku, että me edes oltiin... Niin kuin näissä tai tällaisessa tasavertaisessa kamppailussa. Sitä mä vaan mietin, siis toikin kun, jos mä annan syyn, että mä en oo pelannut peliä, niin ei se oo tekosyy, se on siinä vaiheessa, että no minkä vitun takia sä et oo pelannut sitä peliä. Luulis varmaan harjoitteleva sitä. Jos kerran auot päätä noin paljon, niin luulis oikeesti harjoitteleva. Niin tää on se ongelma, että mieluummin halutaan se nähdä se häviäjä sellaisena, että se oli kilpailevalla tasolla, yritti parhaansa ja hävisi. Kuin se, että ne ei ollut niinku taistelu lähellekään samassa liigassa. Se on vähän sama kuin Mestisliiga pelaisi NHL:ssä. Niin mietin vaan, että onko tää niinku joku yleinen juttu. Siis mun mielestä jos joku pistää parhaansa ja hävii. Se on mun mielestä semmoinen, niin kuin, ei se mitään, kokeillaan ensi kerran uudestaan, että hemmetin hyvin taisteltu. Mutta jos joku niin kuin, luovuttaa puolessa välissä meikäläinen periaatteessa sellainen, että en edes viittynyt sitten harjoitella peliä varten. Sen enempää kuin se muutaman matsi ja näppäimet kokeili. Mutta siis just se, että ihmisten pitäisi ottaa kantaa siihen, että mä en ota sitä tosissani. Kuin siihen, että mä menin sinne ja hävisin. Se on se... Ottakaa kantaa siihen, että ihmiset tosiaan jättää leikin puolivälis kesken ja heittää homman pipariksi. No mä en nyt heittänyt pipariksi kyllä. Mä olisin, siis niin. Se, nyt tulee niitä selityksiä, että minkä takia mä hävisin. Toikin on just sellainen, että jo kuka tahansa, kuka katsoo sen matsin, tai on katsonut sen matsin, tietää, että Retku oli paljon parempi kuin minä. Se dominoi sitä matsia koko matsin niin kuin tyyli alusta loppuun. Et, minkä takia joku haluaisi nähdä mut siinä valossa, että mä oon niin kuin taistellut tasavertaisesti, kun... Matsin jälkeen selvästi mä olin niin paljon alemmalla tasolla taidossa ja kokemuksessa kuin Retku. Miettikää sitä, minkä takia te haluaisitte
sellaisen kaverin, joka lähtee takki auki taistelemaan, kuin semmoisen, joka pistää kaiken peliä epäonnistuu. Miettikää sitä.